Sitten lähdetään taas hakemaan nyt jotain ammunitionia Vitalilta. Ja meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Siperian ihmemaahan ajamaan junaa mun kanssa. Täällä vaan pilli viheltää aivan hulluna ja voi jeetuna vieköhön. Mistä sitten haetaan seuraavaksi? Ovi kiinni ja myöskin toinen. Ja sitten koppihin ja... Ei kai siinä ole mitään muuta kuin vetää sitten vaan tuosta nuo päälle ja lähteä menemään. Collected Awakens in Maishkyu. Maishkyuhän on 8.7. Eli jumalauta, mä joudun ajamaan kauan pitkän matkaa tuota niin ilman mitään systeemiä. Ei tarvitse vetää vaunua, vittu vähän siistiä. Olen veturimies. Meen raiteilla persehies. Ei saatana, ei tullutkaan tuo AK. No, nyt osuu. Soitetaan räikkää. Ei väistä. Jäikö alle? Ei jäänyt, pahus soikoon. En tiedä, mikä tuossa on niin hauskaa. Mutta kai se oli ihan hauskaa. Mulla on niitä pistooliakin nykyään vaikka kuinka paljon. Jaha, täällä saisi vähän laittaa tuota niin... Varmaan lisää volyymiä. Ai, Vitali tulee tuos. Mutta tää varmaan siellä seuraavalla asemalla sitten saada joku rähinä aikaiseksi, mä luulen niin. Jäikö alle? Vittu, ei kukaan ei jää alle ikinä. Mä tympiä. Ei muuta kuin Vitalia tapaamaan. Minkäänmoisen tussari se mulle antaa. Antaa singon. Olis kova, jos tulis singo. Pitää koittaa... Mä en oikein tiedä, mitä mä sille lihalla tekisin. Mulla on sitä lihaa ihan helvetistä. Tässä saada vähän niinku ehkä tätä vauhtia tiputettua. No tietysti vielä. Tuossa on tuolla ainakin keskellä mettää, niin tuota ei oikein tuota vauhtia sinänsä. Oho! Vitalilla on siellä grafiikkaa paljon, kun niin meinaa lakata. Onko tuolla sen auto? Oho. Yritetään pysähtyä tuohon kohdille, niin... Saa sitten vain juosta tuosta suoraan. No niin, siihen pysähtyy. Käydään katsomassa, minkä muista tussaria sillä on. Kyllä mua harmittaa, jos mä oon ostanut, kuulkaa kauhia leijon aseita ja sitten... Оружие это мощный инструмент, у которого есть две стороны. Оно может служить защитой, но также может нести смерть и разрушение. Death and destruction. No niin, täältäkö sitten otetaan? Когда я вижу оружие в руках наших людей, Калашниковин аммоя, которую представляет сибирская братва, да прибудет с тобой сила. Saanko mä sitten lähteä? No niin, Vitalilta saatiin. Nyt on AK-takin varastollinen. It's located near. Remember, we want this place all cleaned up without blood.
without any bloodshed of the prostitutes. Okei. Tämähän, elikkä prostituutteja ei ammuta, mutta tota niin, kaikkia muita ammuta. Elikkä kuinka pitkä matka meillä sitten on seuraavaan paikkaan, niin se jää nähtäväksi. Killing the pimps. Sutenöörille Kalasnikovin kutia ottalohkoon. Käydään sutenöörit laittamassa hiljaiseksi. Kylläpä on mukava vetää tällä pelkällä veturilla, kun tämä kulkoo. Tämä kulkoo niin aivan järkyttävän hyvin. Ei voi niin yhtään valittaa. Mutta se on ihme, ettei nuo eläimet ole tässä kulkenut tässä raiteilla. Elukat on aina tuolla ainakin tien sivussa. Tuolla on kauppa, mutta meidän ei tarvitse kaupas käydä. Ja se ei siellä nyt sitten satu olemahan. Se oli jotain underground-kamaa, mutta mä luulen, että siihen kyllä tulee se merkki, jos se... Ei tuolla kaupas mitään ole. Vihriä palaa, saa painaa menemähän. Ja minähän painan. Nostetaan nyt 6-5 vauhdit tässä. Joo. Speed limit on aika paljon vähemmän kuin se mitä tällä hetkellä ajetaan. Neljääkymppiä saisi vetää, niin meillä on 60 vauhtia. No niin. Sieltä se tuloakin se nightclub, eli saadaan mainita tuosta jarruteho sataselle. Ei, nyt taas mennään aivan liika hiljaa. Mikä se tuolla kasilla niin on tarkoitus nousta? Minkä se nousuu kympillä? Nousuu se kympillä 40. Katsokaa, Foresterin lodgehen. Sillä melkein pitää käydä katsomassa, kun ihan ritkeä Foresteri vetämässä takkatulen edessä. Jotakin morsmaikkuuta. Vetämässä sitä höplästä siis. Niin. Tähän mä olin niinku sanomassa. No niin, kai tässä sitten pannahan tuo nuoin ja jarrut täysille ja käydään hoitamassa tämä keikka pois. Eli kaikki sutenöörit kylmäksi ja tuota niin... Niin. Ei yhtäkään muuta. Pitää vetää kalseen lippaa täysillä. Mistä tänne menee tie?
Olisiko tuolla joku reako? Okei. Täällähän on jumalata autoja vaikka millä mitalla täällä pihalla. No niin, nyt rupesi jännittämään. Ja tulee tällainen loading homma, niin. Okei, täällä on tällaista. Jos me mennään tänne. Ensiksi tää on iso paikka. Vittu, täällä on väkiä aivan saatanasti. Käydään eka hoitelemassa tämä täällä. Jossakin. Mä voisin vaikka puukoottaa tämän kaverin, niin. Tää ei tuu muuten olemaan mikään helppo homma. Ei todellakaan. Vähän mä oon kuollut. Okei, me ei mennä puukottamaan niitä. Niitä ei saada puukotettua, vaan me mennään rähinällä sisälle. Me mennään rähinällä sisälle. Ai, meillä jatkuu peli tästä, okei. No niin, nyt Kalasnikovi laulamaan. 460 ammusta ja kaikki 30, mitä on lippahas ja yksi piipus, niin. Ai. Meillä on ammuksia oikeasti todella paljon. Mutta sun täytyy sanoa, että sun tää ampumismekanismi on oikeasti hyvä. Se ei niinku, ei voi niinku valittaa. Jumalauta. Aha, no tota. Tämä ei ollutkaan nyt mikään lasten juttu. Nyt pitää miettiä, että tässä pitää olla joku teknik. Olisikaan. Hei, siinä olisi varmaan taikaa, että me otettaisiin tosta. Niin, mä uskon, että tää tulee toimimaan, kun mä vain löydän sen. Tuolla. Herranjumala. Vedetään pullo kaljaa, että saadaan rapulla pois. Ja sitten uudestaansa. Nyt. Mä uskon, että toi tähtäyskin onnistuu paljon paremmin kuin pienessä sievässä sillä lailla, jotta. Мы редко видим здесь новые лица. Бежать от повседневности и предаться реальным развлечениям. Tää kattoo nämä muut kaverit. Täällä on niin saatanan paljon tätä väkeä, että. Mä en oikeastikaan niinku tiedä. Ei jumalauta. Siis. Nyt pitää katsoa tää tarkasti. Siis täällähän on käytävät täynnä näitä kaikkia vaksia, jotka vetää saman tien kylmäksi, kun tuolla tulen avaa. Niin. Tämä ei ole nyt ihan mikään pikkujuttu. Tämä on itse asiassa aika saatana hankala. Tai tää on oikeasti tosi hankala. Tämä on todella hankala nyt. Tätä saa varmaan kokeilla oikeastikin useamman kerran. Mä luulen, että mun pitää aloittaa se tämän paskapäitten tyhjääminen niin kuin jo. No tässä loppuisi ei ole ketään sellaista. Mä epäilen, että nää on. Mä luulen, että noi on ihan taviksia. Sitten narikkamiehellä tuskin asetta on.
Tuo on sen näköinen, että tuolla saattaisi olla ase. Nämä karvalakkihemmot, niillä luultavasti on aseita. Okei. Okay. Ammuin nyt väärän. Nuolla ei ole tuolla käytävällä enää. Siis, mikä mun panokset taas katos? Mä ammuin 2 laukausta ja mun panokset katos. Okei, tytöt tulee siitä ulos. Toi kai putos tonne. Toi tonne. Toi tonne. Älä viitti. Okei. Toka revit taskuhun. Ensimmäinen huone tyhjätty. Huoneita on ihan vitusti. Ei saatana. Ei, tätä ei tuossa saa vaan ikinä tyhjäksi. Muutaman tokareviin täältä poimin. Vittu ku osuu. Ois kiva kun näkis helttimäärän. Luulen, että täällä kyllä osataan meikäläistä varmaan odottaa. Yksi pimppi lähti siinä. Ai saatana. Okei. Käsi näkyy tuolla. Okei. Okay. Olisiko tämä kämppä tyhjä? On. Kaikki sutenöörit on hiljaisena täältä huoneesta. Otellaan oikeasti vaan 15 astetta. Mitäs sieltä, löytyy? Hei. Tää löytyy, on mulla, ei mulla inventoria täynnä on. Höh, ei saa otettua tosta. Ui. Saatana napina. Jossain tuolla on keskellä, mistä sinne päästään sisälle. Täältä. Ugibuga! Oliko vielä muita? Ei täällä. Älä mee! Näitä tissit. Ei sitten. Vittu, mikä mafia tehtävä. Tällainen ihan pieni vaan. Joo, käy siinä hoitelemassa tota. Muutama sutenööri, niin. Ei semmonen millään lailla paha keikka, mutta vittu miettii jo minkä kokoinen tila tämäkin on.
Niin miten helvetissä mä täältä saan niinku... No mä näen kyllä sillä lailla, että jos mä täältä jonkun uhuraan tuon, niin mä näen kyllä aika nopeasti, että ketkä täällä on. Mä saan tyhjättyä tämän nopeaa tämän tilan. Tämä on ehkä se semmonen niin sanottu koodi. No niin, köpötelkää pois sieltä ne. Siinäkin huono jalkainen siitä. Ja sitten siellä ei enää periaatteessa ole muuta kuin ne. Tuolla pojalla ei ole kyllä asetta. Tuolla pojalla oli. Tuo putos tuonne. Tuo tuonne. Siis tää ampuminen on tässä kyllä toteutettu aika hyvin. Tää on aika niinku onnistunut. Ei saata, mistä vitusta se ampuu mua? Onko se tuolla jossain? Mistä vitusta se mua? Oi jumalauta, mä en näe sitä. Mistä helvetistä se mua? Ai se on tuolla. Ei oo, en. Ai, ai. Jostakin ampuu aina vaan niin perkeleen lujaa. Tuo en mä löydä sitä. Mitä vitus se on? Mä koko ajan niinku se, että onko se jossain tuolla vai? Mä en näe sitä kukaan. Oi vittu! Ehkä toi tila on semmoinen, mikä pitää ensiksi käydä tyhjäämässä, sit vasta seuraava. Okei. Okay. Siis... okei. Okay. Mun ei tarvitse ihan täysin kaikkea. Kaikkea käydä. Nyt mä vain odottelen. Pääsenkö mä kiertämään tonne taakse jostakin? Mua kiinnostaa se. Mikä rätti tuolla on? Tässä kerkeää käydä paskalla sillä aikaa, kun se väki tyhjenee tuolta. Ja siis ainut reitti tonne on mennä tätä käytävää pitkin. Tää on kyllä vähän sillä lailla huono. Käteen niin monta kertaa, että putuaa. Sitten. Tuosta. Sitten. Katsotaan täältä seuraava. Tuo. Mutta nyt tämä on se merkillinen, koska... Täällä on joku, joka mua vittu ampuu, mutta mä en keksi mistä. Asia kunnossa. Sieltä tuli nopeaa lähtö. Saatana. Menihän Railroad Simulatorit. Aika hektiseksi touhuksi. Yhtäkkiä. Kukaan ei piittaa ennen kuin olet ampunut yhden, vähintään yhden hengiltä. Mutta yhden on uhriuduttava. Eikö täältäkään pääsisi sitten kiertämään tonne niin kuin mistään?
Ei. Täältäkään ei pääse mistään kiertämään. Ei. Siis ei ole mitään muuta mahdollisuutta, mutta kun mennä tosta isosta ovesta. Mutta kun se meinaa olla vähän ongelmallinen tietyllä tavalla. Tämä reitti tästä. Tuo tuolta. No niin, se varmaan kuoli. Sitten tuo tuosta. Tuo tuolta. Näin. Ja sitten tässä keskilattialla pitäisi olla yksi äijä. Moro. Tuossa. Tuolla. Tuo on se paskiani, joka mut ampuu. Se on vain niinku, se jotenkin... Vittu tuolla ylhäällä. Niin kauan jalakohjata putuaa. Sitten täällä on toi paarimikko. Mä epäilen, että tässä nurkaskin on vielä yksi. Joo. Nyt ei oo enempää. Tämä tila on hoidettu. Ja sitten ei olekaan kuin enää yksi pimppi tuolla. Yksi pimp. Mut se jännä, tuollakin oli ase. Mähän ammuin sitä siihen käteen, kun sen... Hei, mä oon saanut jonkun taudin. Ei vittu, melkein jo pääsi. Eiku, tarkoittaako toi illinen sitä, että mä oon ottanut damakea? Nyt vasta niinku huomasin, että semmonen niinku tossa kasvo. Jotta voisko se olla semmonen juttu? Mitä tää illinesiä sais tosta? Voisko sitä saada vaikka syömällä sipulin? Joo! Hei, katokaas! Tällä pystyy ottaa vähän niinku helaa. Sipuli ainakin toimii. No niin, tulkaahan pois sieltä. Ei jaksaisi kaikkia ampua tässä huviksensa. Ja meidän vähän vastapalloonkin täällä. No niin, pois edestä. Noin. Tietenkin. Putoi jo. Noin, ja sitten pitikö tässä tanssilattilalla vielä joku toinen? Ei. Sitten tuolla on niin kauan polvehe, jota putuaa. Sitten tuolla on yksi pimppi. Paarimikko ja vielä toinen. Näin. Sitten meillä onkin enää yksi. Yksi sutku täällä. Viiskymppiä sai. No niin. Kaikki pimpsit on hoidettu. Kyllä piti ottaa oikeasti muutaman kerran. Aha. Suitcase with the money. No niin, mä arvesin, että tässä on jotain muutakin. Mistään helvetistä mä sellaisen löytäisin. Aa, tuolla. Full of cash. Mitä vittua? No yksi
yksi nainen sai vähän osumaan. Ei, ei sinänsä paha. Täällä on ihan vain tuoskin. Oh, arvasin. Ja saattaa olla vielä tuolla pimiässä kulmaskin. No niin, mä sain tätä kauhia läjän tokareviä. Ja vielä mania ja kaikkia sun muuta. Nyt mä lähden helvettiin. He's waiting next station. Tää oli helvetin hyvä juttu. Tää oli oikeesti tosi hauska tehtävä. Tästä oli ensimmäisen kerran käyttöä niin oikeasti tälle aseelle. Tää oli tosi hauska. Ja kun niinku se, että tässä on toi ampumismekanismi on jotenkin tosi hyvä, siis se toimii niinku todella hyvin. Että ei voi niinku valittaa, että se pelaa niinku hienosti. Mut tuolla Foresterin lodgella pitää käydä, mutta en mä nyt saatana rupia, mun tässä puoli kilometriä sitten juosta täällä. Ja hatana karhuthan mut tänne syö. Mä haluan käydä tuossa Foresterin lodgella, koska mä en tiedä mitä hyötyä siitä on. Tai että mikä paikka se on, mutta se on ollut alusta asti tuossa lukenut, niin sen takia mulla kiinnostaa se, että mitä sillä voi olla. Okei, sitten mennään tänne ja jarru pois ja tuolta pannaan kasi päälle ja ovi kiinni, ettei tänne perkeleeseen palellu. Ja sitten tässä on varmaan se hyvä puoli, että mä tienaan tästä varmaan jonkun tyyliin 50. Mä oon tappanut tuon klubille vittu 50 ihmistä ja varastanut jonkun matkalaukun, mikä on tänne rahaa, niin mä saan varmaan tästä jo tyyliin jonkun, niin mä sain sitä huumevaunusta 500. Mä räjähytin jonkun junakuskin ja paskoon sen veturiin ja varastin sen huumeet ja ajelin täällä omia pensoja, niin sitä 500 sitten. Että oli aika huono. Koirakki huutaa tuo haatana. Forresterin lotke. Näissä laittaa jarrut täysille tuosta ja pudotella tuo pois. Niin päästään pysähtymään siihen. Mä haluan tosiaan nähdä, mikä toi on toi. Prepare the lower. No me saadaan nyt tää kuitenkin jonkinmoiseen vauhtiin, ennen kuin tarvitsee pudottaa noille. Jumalauta, täällähän kuulkaa menee peuran ilujaa, että heiluu. Vai oliko ne peuroja vai oliko ne muuseja? En tiedä, mutta katsotaanpa mikä paikka tämä on. No niin. Do you have any trophies for sale? Oi. Siis on. 40. Mahtavaa. Sitten on tommonen. 20 saa tosta. Mä melkein arvasin, että tää voisi olla tämmönen paikka. Ja täällä saa myytyä näitä kamoja. Mutta mähän voin tuolta käydä, mähän tapoin ne kaksi, niin mähän voin käydä sieltä periaatteessa kuovittamassa sille vähän lisää tavaraa. Mihinäs mun puukko on? Apua. Tuolla on mun puukko. Oin. Paitsi että uskaltaako tuonne portin ulkopuolelle mennä ilman mitään järkyttäviä aseistuksia. Tuloako täällä saman tien joku ja lyö pläsiin. No niin. No niin. Tätä lihaa mä en nyt kyllä kerää. Sitä on niin no. En minä sitä kerää. Vittu. Mä tiedän, että mä saisin kuitenkin myytyä. Johonkin. Ehkä. Mulla on jo päiväkausia maannutta lihaa taskut täynnä. Mutta ei syytä, otetaan vielä lisää.
lisää lihiä talteen. Näin. Näin. Noni. Jukalaute. Sitten mennään viimään vielä ne pari trofia. Ja sitten on aika kova. Sitten on aika kova. No niin, katsotaanpas täältä. Pannaan tuosta noin ja noin ja noin. Nyt ollaan saatu myytyä sille oikeastaan kaikki. Mitäs täällä sen kämpäs vielä on? Onko täällä sipulia? Ottaisin sipulia, jos sitä olisi. Ei ole sipulia. Mutta nyt meikäläinen lopettaa tähän kohtaan. Kiitoksia jälleen kerran, että olette mukana tsiikaamassa tätä. Ja ensi kerralla sitten jatketaan tästä eteenpäin kohti mäyskiytä. Ja viedään se matkalaukku Oolekille, mikä me tuhottiin. Ja näin, niin ei muuta kuin ensi kertaan. Moi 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 moi.